Ei mummi! Mummi, tule! Katso, mitä opin soittotunnilla. 11-vuotias Siiri juoksee pianon ääreen ja alkaa soittaa. Näin uutta Alkusoitot-kirjaa esittelee Juha Paukkeri SRK:n julkistamistilaisuudessa Suviseuroissa. Samalla markkinoille ilmestyi kaikkiaan 6 uutta tuotetta, joiden tekijäkaarti piti tilaisuudessa lyhyet esittelypuheenvuorot kertoen muun muassa tekoprosessista. Siinä vauhtia ja vaarallisia tilanteitakin on riittänyt. Pitkään odotettu uusi nuorekas kertomuskirja on saanut nimekseen Heidän kanssaan kulje. Nuorille ja leirivalkeille suunnattu nide sisältää napakkaa ja ajankohtaista kaunokirjallisuutta useilta kristillisyyden kirjoittajilta. Toimittaja Jenni Hintsala. Se oli Siikatörmällä 2016, kun sain ajatukselleni vahvistusta. Jälleen etsittiin isosille siellä täydessä kiireessä kertomusta iltahartaushetkeen. Vuosia mielessä ollut ajatus, että uudistettu kertomuskirja leirityöhön, nuorisotyöhön olisi erittäin tilattu. Joulusta jouluun kirja ja monet muut rakkaat kirjat ovat palvelleet pitkään ja edelleenkin palvelevat, mutta tietty aukko, nykyaikaistettu, ajankohtainen versio kertomuskirjasta, jossa olisi yksinkertaisia, kohtuu lyhyitä kertomuksia, joilla olisi selkeä alku ja selkeä loppu. Se oli tämä idea. Putoaminen tikkailta, luunmurtuma ja pari päivää lääkärin hoidossa. Lastenkirja Aatoksen sairaalareissu kuvittaa monelle perheen pienimmälle tuttuja elämän kolhuja. Aino Sinikka Ervastin maalauskuvitus täydentää Liisa Louhisalmen tekstiä. Näin tekijäkaksikko. Lähipiirissä oli ollut useampia vakavia sairastapauksia ja siitä syntyi ajatus sitten, että kirjoittaisin tämmöisestä lapsen sairaalakokemuksesta. Päädyttiin siihen, että tuommoinen lasten murtumat olisi semmoinen aihepiiri, joka koskettaa monia perheitä. Ja toiveena itsellä oli tosiaan tässä, että kirja auttaisi käsittelemään lapsen sairaalakokemuksia ja pelkoja, mitä siihen liittyy. Sitten lopulta jouduin kokemaan myös jännitystä, kun pikkusen myöhässä aikataulusta paineen alla tein viimeiset kuvat. Ja niistä sitten tuli lopulta raikkaimmat ja semmoiset tuoreimmat koko kirjassa omasta mielestä. Niin kuin tämä minun lempialkeama on niitä viimeisimpiä. WhatsApp-ryhmästä levyn tekijöiksi. Uusi levy, Herrani, vapahtajani, syntyi somen kautta, haaveesta ja mahdottoman tuntuisesta paikasta. Tekijän kuoronjohtaja, Joska Vähäjylkän tervehdyksen luki, SRK:n musiikkiasiantuntija Sasu Hartikainen. Aloin selvittämään, onko meillä mahdollisuuksia omaan levyyn. Parin treenikerran jälkeen ja tutkittuani hieman levymaailman kustannuksia, tajusin, ettei meillä ole rahaa eikä tietotaitoa tehdä näin isoa projektia yksin. Äänitimme muutaman kappaleen ja poltimme ne levylle ja lähetin SRK:lle. SRK lähestyi myöhemmin silloisen musiikkisihteerin Juha Hakulisen muodossa ja ilmoitti, että eiköhän lyöttäydytä yhteen. Nuorille on tärkeää avata uskon peruskysymyksiä, korosti SRK:n historian tutkija Ari-Pekka Palola. Palola toimitti kirjoituskokoelman Uskon ja opin perusteista nimeltä Kristus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Nuorilla on paljon kysymyksiä uskomme perusteista. Oikeiden käsitysten rinnalla myös oikeat perustelut niille ovat tärkeitä. Sinänsä oikeita käsityksiä saatetaan argumentoida kestämättömillä perusteilla. Joka vuosi ilmestyvä ajankohtaista teos kysyy tänä vuonna kannessaan, jaksanko luottaa? Kirjan toimittajat Hanna Aho ja Jouni Hintikka vastaavat kysymykseen näin. Minkä tahansa ajankohtaisen asian tai ilmiön tai valinnan edessä me voidaan kysyä tämä kysymys, jaksanko luottaa? Jaksanko luottaa siihen, että Jumalan käden alla kulkien elämässäni on siunaus, tapahtui mitä tahansa? Ja tämä on se viesti, jonka haluaisin välittää vuosikirjan lukijoille. Kannattaa luottaa. Lapsi- ja perhetyön kokoontumisissa
luottamukseen ja rohkaisemiseen liittyvät teemat ovat olleet keskeisesti esillä, kun yhdessä olemme pohtineet, mistä erityisesti tänä aikana tulisi puhua. Kuinka puhuisimme lapsillemme uskosta ja luottamuksesta? Kuinka rohkaisemme eri elämäntilanteissa, kipeänkin elämäntilanteen keskellä tai valoisamman elämänvaiheen keskellä elävää? Alkusoiton tehtävä on tempaista kuulija laulamaan, kuvaa 400 preludia sisältävän Alkusoitot-kirjan tekijä Eero Kukko. Hänet puolestaan tempaisi kirjan tekijäksi SRK:n kustannuspäällikkö Olli Lohi. Ajatus oli silloin se, että vähän nyt vihjastaa ja sitten ruvetaan suunnittelemaan ja mietitään ja parin vuoden, kolmen vuoden päästä ehkä sitten julkaistaan. Niin Olli sanoi, että siitä vaan, että vuoden päästä sitten julkaistaan Äänekoskella. Ja täällä ollaan, että näin helppoa tämä julkaisun tekeminen on sitten. Mutta jos me ajatellaan sitä, että me lähdetään seurakansana laulamaan sionilauluja ja virsiä, niin se on mahdotonta aloittaa yhtäaikaisesti ilman alkusoittoa. 11-vuotias Siiri juoksee pianon ääreen ja alkaa soittaa. Kohta 80-vuotias Eila-mummo soiton jälkeen yhtyy lauluun Ihmettele luojan töitä. Tämä alkusoittokirja erityisesti on kohdennettu seuroihin ja eri toimituksiin, häihin, hautajaisiin, risteisiin ja niin edelleen. Mutta yksi ajatus, mitä erityisesti Eeron kanssa mietimme, on se, että se olisi kristityn kodin soittokirja. Siellä on useita kymmeniä niin helppoja alkusoittoja, että kohtalaisen vähillä taidoilla pääsee kiinni soittamiseen. Ja sitten kun sen alkusoiton on harjoitellut, niin sitten on paljon helpompi soittaa myöskin sen säästää laulun.